Olen Mikko Viitanen, hoitotyön opettaja Turun Ammatti-instituutista ja mulla on täällä sote-alan opiskelija Robin Sällylä. Robin, miltä nämä AMK:n väyläopinnot on tuntunut verrattuna muihin opintoihin? No mun mielestä ne väyläopinnot on tuntunut hieman haastavammilta, tietysti koska ne on myös laajemmat ja syventävämmät ne opinnot, että just nämä amiksen opinnot on vähän rennompia. Ja sitten siellä AMK:ssa on ollut ehkä enemmän tämmöisiä etätehtäviä ja kans tunteihin valmistavia tämmöisiä ennakkotehtäviä. Ne on tuntunut kans erilaisilta. No, minkälaista hyötyä sä koet saanees näistä AMK-väyläopinnoista? Mä oon kokenut, että mä oon saanut semmoista hyötyä näistä väyläopinnoista, että mä oon saanut käydä tosi mielenkiintoisia erilaisia kursseja ja sit mä oon saanut suorittaa sen 40 opintopistettä ja se sitten auttaa mua jatkossa, koska mä haluan just hakea Turun ammattikorkeakouluun. Kenelle sä suosittelisit näitä AMK-väyläopintoja ja minkälaisia vinkkejä sä antaisit opintoja aloittaville opiskelijoille? No, mä suosittelen näitä AMK-väyläopintoja kaikille, jotka on niinku oikeasti motivoituneet tekemään niitä opintoja ja sit on ajatellut muutenkin jatko-opintoja amiksen niinku jälkeen. Ja sit semmoisen vinkin mä annan, että siihen opiskeluun pitää oikeasti niin kuin panostaa, että siinä on just se niin kuin oma vastuu vielä enemmän kuin täällä amiksessa. Ja sitten aina kannattaa ja pitääkin sit kysyä niin kuin apua niiltä opettajilta. Ja sitten siinä on vielä niin kuin ehkä enemmän semmoista aikataulutusta niiden kurssien kanssa, kun niitä tehdään just vaikka etänä. Minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia sulla sitten on jatko-opintojen suhteen? No, jatko-opintojen suhteen niin mä oon ajatellut hakea sairaanhoitaja-opintoja ja sitten mahdollisesti vielä ehkä terveydenhoitaja-opintoja sitten sen jälkeen. Hyvä, kiitos tosi paljon.